Silla-Maria Eivittä, lämpimästi tervetuloa meidän sillanrakentajien vieraaksi. Ja suuret onnittelut sun esikoisromaanista, kun olen poissa. Kiitoksia. Sulla on aika mielenkiintoinen tausta, että sä oot alkuun ollut rahoitusalalla, sit sä oot lähtenyt opiskelemaan teologiaa ja nyt sä olet kirjailija. Haluaisitko sä vähän kertoa tästä polusta, että miten tämä polku on sun elämään tullut ja miten susta on nyt tullut kirjailija? Kirjoittamalla. Joo, voi kuulostaa aika sekavalta setiltä. Kirjoittaminen on ollut niin kuin ihan pikkulapsesta saakka mun haave. Tai siis on tietenkin tehnyt sitä siitä saakka, kun opin kirjoittaa, mutta siis kirjan kirjoittaminen. Että se on kulkenut melkein koko elämän. Ja sitten pappishaaveita aloin elätellä yläasteella. Mutta olin sitten kyllä lukion jälkeen niin mamman tyttö kuin pohjoisessa asuin, että ei puhettakaan, että Helsinkiin olisi voinut lähteä opiskelemaan. Sitten valitsin turvallisen tien ja menin paikalliseen ammattikorkeakouluun ja sieltä sitten menin ensimmäiseksi opiskelujen jälkeen vakuutusyhtiön töihin ja sieltä luottokuntaan ja sitten lopulta Danske Bankiin. Tällainen urapolku, mutta teologian opiskeluhaave väijyi siellä taustalla kyllä koko ajan ja sitten 35-vuotiaana niin keski-iän kriisin lähestyessä, niin päätin, että hei, nyt täytyy tarttua tähän juttuun, että jos sen aikoo toteuttaa. Samaan aikaan kirja sai alkunsa, eli se idea tuohon kirjaan, niin ne tuli aika lailla samana talvena. Miten kirjailijana, pakko kysyä tässä kohtaa, mikä on ollut sun oma vaikuttavin lukukokemus tai kirja? Missä iässä ja mikä se on ollut? Ai, nyt pistit pahan. No Astrid Lindgren on kyllä yksi suosikkeena, Veljen Veino Rieli. Se on varmaan monelle. Sitten lapsena luin innokkaasti myös Kiina-kirjoja. Sama. Se oli aina semmoinen niin odotuksen hetki, että milloin tulee uusi kirjastoon. Ja nyt aika hauska juttu Kiina-kirjoista. Mä tapasin tässä vastikaan sen dekkarikirjailijan, joka työsti hänen käsikirjoitusta ja hän sanoi, että hän ei pysty lukemaan mitään muiden kirjailijoiden teoksia sen takia, että hän ei halua, että se sekoittuu siihen hänen ajatustyöhön ja kirjoittamiseen. Tai ainoa turvallinen, mitä hän voi lukea, niin on Anni Polontiina. Hän oli noin 60-vuotias mies. Ihana. Mutta että hän varoitti kyllä, että älä lue niitä nyt, että se lumous haihtuu. Mäkään en ole lukenut sen jälkeen, mitä silloin. No ala-asteellahan niitä luettiin, ei enää yläasteella. Joo. Niin ei kuulemma saa kannata sitä lumousta niin haihduttaa sillä, että tarttuu syödä Tiina-kirjoihin. Ja sitten mulla ei ole tyttölapsia, niin niihin ei ole tartuttuakaan. Just näin. Se on ehkä kirjojen ja elokuvien musiikin suhteen sama, että lumous saattaa sitten aikuisena valitettavasti mennä rikki. Niin, joo, mutta tosiaan en mä pelkästään Tiina-kirjoja ja Lindgrenia lukenut, että Veikko Huovinen on yksi mun semmonen kestosuosikki. Sen mä aloitan lukea jo lapsena. Ja sitten nyt mitä viime aikoina on lukenut, niin Ian McEwan on tosi paljon, mutta tiedä, nyt ei tule mieleen semmoista yhtä, minkä mä voisin nostaa, mikä olisi se erityinen, jos ei Veljeni Leijonan mieltä lasketa lapsuuden, että se oli semmoinen vavisuttava kokemus. Ja. Jos me mennään seuraavaksi vähän tähän sun kirjaan, kun olen poissa, niin tässä päähenkilönä on Ilona 45 vuotta. Niin Ilona ei nyt kuulosta yhtään samantyyppiseltä kuin Tiina-kirjojen päähahmo. Niin mistä sulla on lähtenyt inspiraatio tähän kirjaan ja tähän juoneen ja koko kirjoitusprojektiin? Inspiraatio lähti ihan semmoista yksittäisestä ajatuksesta. Eli tämä tapahtui
tammi, helmikuu ja mä olin hoitovapaalla, mulla oli silloin 5 ja reilun vuoden ikäiset lapset ja elämä oli tosi mukavaa, siis semmoista täyteläistä ja merkityksellistä, että päivät oli täynnä tekemistä, mutta oli niinku tosi kivaa aikaa mun elämässä ja sitten mä makoilin siitä sängyssä peiton alla ja sitten mulle varpaat siellä peiton ulkopuolella ja sitten mä kattelin varpaita tulevan pälkästi päähän, että hei, et joku päivä mulla voi kumille kyllä henkilötiedot isovarpaasta. Se oli niinku semmoinen karmaiseva ajatus siihen onnellisen elämän keskelle, että hei, tää ei jatku ikuisesti ja mä vanhenen ja kukaan mun läheisistä ei sitten niinku pysy tässä ikuisesti. Ja siitä se lähti sitten se idea Ilon tarinaan. Onko sussa ja Ilonassa sitten paljon samaa, että kun sä sanoit, että tää koko kirjan idea on lähtenyt siitä, että sun oma elämä on tavallaan inspiroinut sitä. Ja onko sussa ja Ilonassa sitten paljon samoja yhtäläisyyksiä? On meissä varmaan jotain samaa. Joo, ei sitä turha sitä yrittää kieltää, että kyllä sinne on hiipinyt joitakin mun juttuja väistämättä. Se, että sä oot ollut siellä omassa kotona sängyssä ja katsonut peiton alta näkyvää varvasta ja miettinyt siihen lappua, niin tää ei ole mikään ihan helppo aihe, missä oot lähtenyt kirjoittamaan. Ja sitten jotenkin tuntuu, kun nykyyhteiskuntaa miettii, niin se on aika lailla ulkoistettu. Kuolemahan jotenkin halutaan siirtää syrjään. Se on siellä laitoksissa, sairaaloissa, se on jossain muualla. Se on kaukana itsestä ennen kuin se tulee lähelle ja jollain tavalla konkreettisesti koskettaa. Onko sulla, miten omassa elämässä olet sä joutunut kohtaamaan niin, että se on tavallaan peilautunut myös tähän kirjaan? No olen ikävä kyllä, että mun vanhin sisko kuoli, kun mä olin 22-vuotias. Hän oli mun aika paljon vanhempi, hän oli 17 vuotta mua vanhempi. Hän oli kuollessaan. Siis oli täyttämässä pian 39 vuotta ja hän siis sai sairauskohtauksen ja kuoli yhtäkkiä. Ja se oli semmoinen eräänlainen vedenjakaja mun elämässä. Et silloin, no olihan mä aikuinen jo silloin, mutta semmoiset tietynlaiset kuvitelmat, mitä ehkä voi siinä vaiheessa vielä olla, että mitä lapsille monesti esimerkiksi vähän syötetään, että ei meille tapahdu mitään pahaa ja näin tuodaan semmoista uskoa, että ollaan turvassa, niin silloin se lävähti päin kasvoja ja se oikeasti tajus sen, että kuka tahansa voi koska tahansa lähteä sun elämästä. Että se on mun ensimmäinen semmoinen tämmöinen todella kova kuoleman kohtaaminen. Sitä aiemmin olin mummot menettänyt, mutta ne oli erilaisia ja ne oli vanhoja ihmisiä ja se olisi sillä tavalla luonnollisempaa. Kuinka monta kertaa, nyt ollaan aika henkilökohtaisessa aiheessa, mutta sä itsestä rohkeasti avasit, kuinka monta kertaa sulla kävi sisko mielessä tuon kirjan kirjoittaessa? No mä en osaa sanoa tuohon, koska mä oikeastaan aloin miettiä sitä sitten vasta, kun kirjaa oli jo, tai että mä olin lähettänyt sen kustantamoon, ja sitten mä aloin pohtia sitä, kuinka paljon mun siskon kuolema lopulta vaikutti tuohon, koska se ei kuitenkaan ollut siis sen kirjoittamisen aikana sillä lailla, että mä olisin sitä kelannut. Että se on ollut jossain tuolla, mutta mä en ole sillä tavalla sitä siihen. Jos voi sanoa, niin en ole sitä siihen sekoittanut, enkä varsinaisesti Ilona ei ole minun siskoni. Mä luulen, että se on sieltä jostain aiemmin vaikuttanut. Jollain tavalla, joo. Tuossa just nyt on paljon puhuttu Ilonasta. Ja sitten kun tuota kirjaa luki, niin aina välillä
välillä laittoi itseään selvästi niin kuin hänen kenkiinsä. Kun sä oot kirjoittanut, niin onko sun tullut tai nyt jälkikäteen, kun laskit kirjan käsistäsi, niin jos olisit itse samassa tilanteessa, niin mikä sulle olisi tavallaan vaikea paikka kohdata tai nähdä tilanne tai joku, että mikä olisi sellainen, mikä kirpasisi? Te lupasitte kysyä helppoja ja kysymyksiä. Me ollaan ennenkin saatu samoja. No mähän laitoin Ilonalle tuohon kirjaan semmoisen kuulutuksen, että hän niinku seuraa sitä perheensä elämää semmoisen tietynlaisen niinku, kuulutuksen turvin, että hän ei ole niin, se ei ole niin liipivää ja repivää kuin voisi ajatella. Kyllähän tietysti, jos ajattelee, että olisi vaikka omissa hautajaisissaan siellä katselemassa niin kuin läheisiä, niin ei se nyt kivaa olisi. Toisaalta, jos ne ei itkisi, niin sekään ei olisi kivaa. Ja. Kumpi olisi paljon? Aika pienten lasten äitinä, niin sitä ajattelee lasten kannalta sitä asiaa, että eipä totta maan haluaisi ajatella, että omat lapset jää äidittyneksi tässä vaiheessa. Sitä en haluaisi olla seuraamassa kilveveloa. Kirkko on monesti sanottu kuoleman asiantuntijaksi. Niin, miten sä näet tämän asian, että onko se sitä? No kyllä varmasti monella tapaa on, että se on kuitenkin sellainen asia, mikä on kirkon työntekijöiden työssä aktiivisesti läsnä, se kuolema. Kyllä mun mielestä voi näin sanoa. Nyt kun sulla on se hyvä puoli, että sä oot myös vähän niin kuin ulkokehällä vielä, että on ihan, että on virassa kirkon sisällä, niin onko jotakin sellaista, mitä me olisi voinut tehdä paremmin? Puhutaanko me tarpeeksi rohkeasti kuolemasta? Mulla on sellainen tunne, että kuolemasta puhutaan nyt enemmän ja se on enemmän esillä mediassa ja vai kuvittelenko mä vaan? Kyllä mulla on semmoinen fiilis, mutta ja onhan se, sanotaan, että kuolema on siivottu piiloon meidän yhteiskunnasta. Se pitää paikkaansa, mutta sitten toisaalta taas niin sitä viljellään vaikka jossain videopeleissä ja leffoissa ja kirjoissakin, mutta se on erilaista kuolemaa kuin se sitten, että se tulee lähelle tai että siitä keskustellaan ihan oikeasti. Et mulla tuli tässä, mulla oli muutama esilukija sitten aika loppuvaiheessa kustannustoimitusprosessia ja sitten yksi semmoinen keski-ikäinen perheäiti sanoi mulle, että tämä kirja herätti hänessä semmoisia jänniä fiiliksiä, että ylipäätänsä kuolemaan tulee kelattua tässä iässä jo aika paljon, mutta sitten esimerkiksi, että hän ei puhunut miehensä kanssa juurikaan. Et se on enemmän semmoista niinku oman pään sisällä kelailua. Ja sitten kun ajattelee sitä, että kuitenkin asiat on aina vähemmän pelottavia, kun niistä pystyy puhumaan läheisten tai ystävien kanssa. Mä enää muista, mitä te oikeastaan kysyitte täällä. Tämä rohkaista, niin. Ollaanko me kirkkona tarpeeksi rohkeita puhua niin. Siitä hyvällä tavalla, niin että se ei olisi siellä kaukana, vaan se olisi niin kuin luonnollinen osa elämää. Niin. Mä en ole ihan varma, että oletteko, mutta että esimerkiksi jotkut sururyhmät, mitä on, niin nehän on jo hyvä harppaus siihen suuntaan, että niitä järjestetään ja on kuullut, että ihmiset saa niistä paljon siinä vaiheessa, kun ovat siinä tilanteessa, että joku läheinen on menehtynyt. Kuolemaa sanotaan usein sillaksi elämän ja
tuon puoleisuuden välillä. Ja nyt jos me palataan tänne siltatilaan, niin täällä siltatilassa me rakennetaan siltoja ihmisten välille. Niin mitä siltoja sä oot viime aikoina rakentanut tai mihin suuntaan? Tullut kyllä rakennettua aika paljon siltoja viime aikoina. Mulla on ollut aika semmoinen intensiivinen ajanjakso elämässä. Tämä kirja tuli helmikuun alussa ulos ja sitten mä olin suorittamassa myös mun harjoittelua, eli mä olin oppilaitospastorin ohjauksessa. Tämmöisen kahden kuukauden harjoittelija tapasin tosi paljon uusia ihmisiä, myös kirkon piiristä, mutta myös oppilaitoksista. Ja sitten kirjan myötä on tullut myös, että on antanut haastatteluja ja tavannut toimittajia ja valokuvaajia ja muita kirjailijoita. Ja sitten on jopa saanut muutaman sähköposti- ja tekstiviesti lukijoilta. Niin tämmöisiä siltoja on kyllä nyt on ollut paljon, paljon sillanrakennustoimintaa. Tätä, me ollaan kysytty oikeastaan meidän kaikilla haastateltavilta ja varmaan tullaan kysymään jatkuvasti. Onko joku sellainen henkilö, joko sellainen, kuka elää nyt tai on joskus elänyt tai on jopa fiktiivinen henkilö? Kuka olisi sulle sellainen niin kuin unelma sillan rakentaa, kenen kanssa haluaisi tehdä jotain suurta? Hurjaa kysymyksiä teillä, sillan rakentaja. Mä en jotenkin ikävä kyllä osaa ajatella itseäni tekemässä jotain hirveän suurta, mutta yksi tämmöinen sillanrakentaja henkilö, jota mä ihailen paljon, tulee mieleen, on Martti Ahtisaari. Häntä on seurannut ja lukenut hänestä paljon ja on kerran kohdannutkin hänet livenä kahvilassa, enkä unohda sitä koskaan. niin hän on kyllä semmoinen mulle idoli. Sä, Anna-Maria, aivan vallottavan oloinen persoona. Ja sen takia mä haluaisinkin palata takaisin vähän siihen, kuka sä oot. Niin ketkä on semmosia ihmisiä, ketkä on vaikuttanut sun elämään, että sä oot tänä päivänä just sinä? Jaha. Nyt tulee pitkä lista. Yksi vahva henkilö mun lapsuudesta oli Tyynemummo, isän äiti, joka oli mun tämmönen, no voi sanoa hengellinen kasvattaja, Tyynemummo. Mummo vei mua pyhäkouluun ja opetti mulle isän meidän rukoukseen ja ylipäätänsä niin hengellisyyttä. Sitten isä ja äiti totta kai, että heiltä on periytynyt tietynlainen elämän asenne ja arvot, tietynlainen huumorintaju, mitkä on semmosia, no aika kantavia asioita elämässä. Sitten ystävät, totta kai. Ja tässä matkan varrella on kertynyt ihania rakkaita ystäviä paljon. Sitten mun mies on vaikuttanut paljon siihen, minkälainen musta on tullut ihmisenä. Ja lapset. Saanko kysyä vielä, että minkä ikäisiä sun lapset on? Sä sanoit, että he eivät ole kauhean vanhoja vielä. Vanhin on 13, sitten on 9-vuotias ja nuori täyttää kohta 7. No niin, että koulujassa ollaan jo. Joo. Ja he hakee sitten sitä omaa paikkaansa myös ihan varmasti. Seuraava kysymys vielä tämä, että kerro jotakin sellaista, mitä kukaan ei vielä tiedä. Nyt me tiedetään, että sä olet loistava kirjailija ja pian valmis teologi ja tiedät, mikä kirkollinen ura urkenee. Ja sit sulla on rahoitustaustaa ja kaikkea, mutta mikä on sellainen, ja sit ollaan huomattu, kun tuossa Elinan kanssa sua googleteltiin, tehtiin taustatutkimusta ja sä oot ollut myös monessa haastattelussa ja viimeisten kuukausien aikana vastannut lukemattomiin kysymyksiin. Mutta mikä olisi sellainen, mitä sinulta ei ole hoksattu kysyä? Tai... Pitäisikö se olla vielä jotain mielenkiintoista? Se on sun suuri salaisuus.
niin tiedä. Onko hän kulkenut sun mukana ihan lapsuudesta saakka vai tullut jossain vaiheessa elämään? Nuoruudesta siis, varmaan jostain lukioajoista saakka. Mm. Pakko vielä ottaa jatkokysymys. Mikä Eero Raittisessa puhuttelee? Siinä on vaan joku se svengi ja se, en mä tiedä, se vaan niin kuin iskee muhun. Ja mun mielestä hän on vähän ehkä aliarvostettu ja en mä tiedä voiko sanoa aliarvostettu, mutta niin kuin ainakin nykyisin niin kuin ihan liian vähälle jäänyt. Hänen biisinsä eivät soi radiossa. Niin. Hmm. Meillä on tuolla vielä sana-assosiaatioketju tulossa kohta. Ehkä sä oot huomannutkin sen, mutta otetaan vielä yksi bonuskysymys tuosta kirjan otsikosta. Miettii, että kun olen poissa, mitä sä haluaisit, että kun sä olet poissa, niin tänne jäisi susta? Jaa, varmaan jotain mun hullua huumoria, mitä mä oon yrittänyt lapsille niinkin opettaa, niin sitä mä toivon, että semmoista tietynlaista. Mä tykkään semmoista tietynlaista mutkattomuudesta. Ja semmoisesta välittömyydestä mä toivon, että mä sitä on pystynyt aina mun pojille jättämään perinnöksi. Välittömyydessä on paljon voimaa ja sitä tarvitaan myös. Täällä on myös meillä yleisöä paikalla ja täällä nousee käsi, niin haluatko kysyä? Morjens, mun nimi on Mika, mä oon kognitiotieteilijä ja 10 vuotta opetusvallassa. Mun yksi lempiaiheita on kuolema. Mä haluaisin, vaikka siis niin innoittavaa kuin se on, niin nähdä sitä paljon. Ja mä haluaisin keskustella siitä, kenen kanssa tahansa, vaikka kaikki päivät. Ja mietin, kun mä kokeen katselen sulle tätä sun kirjaa, että miten paljon sä niin kun näet, että tää kirja on sulle tapa hallita ja kontrolloida jotain, mikä ei ole hallittavissa. Mikä tuntuu ehkä jopa mielivaltaiselta, niin kuin sanoit, että se voi tulla kelle tahansa, koska tahansa. Kuinka paljon sä näet, että sä valmistaudut, tai on sun valmistautumisprosessi välille siihen? Ja sait varmaan kiinni, mitä kysyn. Kiitos. Kyllä se on aika paljonkin sitä. Mä oon ajatellut kuolemaa lapsesta saakka todella paljon. En tiedä, mistä se johtuu. Ehkä osittain siitä, että meillä puhuttiin kotona paljon monenlaisista asioista, myös kuolemasta. Ja mä pelkään sitä ihan kauheasti. Ja sitten onhan tämä yksi tapa käsitellä sitä, kirjoittaa siitä kirja. Ja sitten niin kuin tämä kirjan päähenkilö, niin hän on mä alan aika lailla olemaan jo hänen ikiään, mutta hän on jo aikuiset, toinen on melkein aikuinen, toinen aikuinen lapsi. Hän on saanut elää hyvän elämän ja hän on tuossa välitilassaan, niin hän hyväksyy sen kuolemansa ja on sitä mieltä, että hän on saanut jo paljon. Hän on toki tämän puudutuksensakin turvanaan, mutta että hän pystyy sen hyväksymään ja paljon sitä tulee mietittyä tässä iässä ja sitten lähipiirissä on ollut jo aika paljonkin vakavia sairauksia ja on joutunut pohtimaan sitä, että mitä jos itselle tulisi joku tai että mitä olisi se, jos joutuisi oikeasti valmistautua omaan kuolemaansa, että tietäisi, että se tulee pian. Ensimmäisenä tulee mieleen, että kuinka katkeraa olisi, kun tietäisi, että joutuu jättämään elämän, kun se on niin kaikin puolin mukavassa vaiheessa. Mutta mä oon sitä mieltä, että kun näitä asioita kelailee ja niistä juttelee, niin se helpottaa sitä tuskaa. Ja sitten tietysti se, mulla ainakin on usko siihen, että se elämä jatkuu sitten vielä kuoleman jälkeen, niin se nyt luo sen toivoelementin siihen myös. Toivo on iso osa elämää ja siitä meidän varmaan pitää kaikkien pitää kiinni. Mut
mutta hei, nyt mennään tähän meidän lupaamaan sana-assosiaatio lopputehtävään 10. Kyllä. Me ollaan sanottu kaikille vieraille tässä kohtaa, ei tarvitse suodattaa, että ensimmäinen sana, mikä tulee mieleen, ja 10 sanaa. Ensimmäisenä niistä silta. Silta. Kaunis. Elämä. Riemullinen. Salaisuus. Kaapissa. Rakkaus. Elämänvoima. Kirkko. Turva. Koti. Se meni se turva jo. Rauha. Kuolema. Pelko. Pappi. Nyt pistitte pahan. Rinnalla kulkija. Susi. Mystinen. Anna-Maria Eilittä. Vilkas. Suuret kiitokset sulle, Anna-Maria, että pääsit meidän vieraaksi. Kiitos, että kutsuitte. Kiitos paljon munkin puolesta ja kaikkea hyvää tähän kevääseen ja opintoihin. Ja toivottavasti nähdään uudemman kerran. Toivotaan. Kiitos.